Mulla monet parhaat kesämuistot ja inspiraation hetket liittyy merenrannalla olemiseen. Ihan parasta onkin viettää kiireiltä kesäpäivä rantakallioilla loikoille. Kesän varhaiset aamut tarjoavat inspiroivia hetkiä ja pitkiä varjoja. Minua inspiroi kesässä se, että me voi vaan maata riippumatossa ja syödä jäätelöä. Ja se on enemmän kuin tarpeeksi. Kesällä ei paljon pantoneviuhkoja tarvitse katsoa, koska ulkona löytyy näin uskomattoman hienoja värisävyjä. Kesän rillaushommissa tärkeintä on oikeat mausteet. Kuuntele. Ihan paras tapa nollata ajatuksia mennä vaikka mökillä istumaan laiturille, kun muut nukkuu. Ja kuunnella hiljaisuutta. Rentouttavaa kesää kaikille.